Joo, no niin. Ja tänään me tutustutaan sanontoihin. Sanontoihin, joo. No niin, tai ehkä sinä tiedät. Katsotaan nyt. Joo. Okei. Hei, näetkö sä kuvat? Ike. Ha, ei vielä. Ootapa pieni hetki. Annat oli... Elikkä sä et näe vielä yhtä mitään. Joo. En näe. No niin, nyt. Näetkö sä kuvat? No, joo, kyllä nyt näin. Nyt näen. No niin, joo. Tässä ensimmäisessä kuvassa, mitä sä näet? Mitä kuvassa on? Tämä on kärpästen... Mitäs joo, tämä esine semmoinen on? Tappaja. Tappaja kyllä, mutta en tiedä, mikä se oikein nimi sitä. Kärpäslätkä. Aha, näin. Joo, kärpäslätkä. Onko sulla kotona tämmöinen? No, ei ole nyt, mutta oli kyllä ennen. Oli kyllä. Joo. Toisessa talossa oli. Joo. Toisessa, vanhassa talossa oli. Joo, missä me asutin... silloin vuosi sitten. No niin, Suomessa vai? Kyllä, Suomessa. No niin, ja sä unohdit sitten sen vanhan talon, vanhan asunto. Se ei ollut muun, kun se oli... Vuokra-asunto vai? Joo, se oli vuokra-asunto. Kyllä. Ja se jäi tuohon asuntoon. Ja no ei niin. Tässä uudessa kodissa kärpäsiä häirinnyt paljon, eikä tarvinnut uutta. Kyllä. Joo, elikkä mikä sana oli? Mikä tämä on? Kärpäslätkä. Kyllä, joo, kärpäslätkä. Tiki, onko sulla kärpäslätkä kotona? On. On, joo. Miksi? Miksi sä tarvitset sen? Miksi tarvitset sen? Esimerkiksi kesällä on karpainen tulee sisään. Kyllä. Mm. Yksi tulee, vai? Joo, yksi. Mulle yksi tulee. kyllä. Tai kärpäsiä, tai yksi kärpänen. Joo, tässä on, tämä on kärpänen, kyllä. Joo, okei. Mutta mikä sanonta sitten olisi? Kato, mulla on 1, 2, 3, eli yhteensä nyt 3. Mikä olisi oikea sanonta? Eli tämä kuva. Ehkä 3. Ehkä. Joo. Voisitko lukea sen, Anatoli? Joo, kyllä. Mm. Saada 2 kärpästä 1 iskolla. No niin. Se niin kuin minä ajattelen, että se tarkoittaa niin kuin tehdä jotain ja samalla kyllä. Onnistua jossain muussa. Esimerkiksi? No esimerkiksi, jos pitää tehdä 2 asiaa. Kyllä. Mutta sitten onnistuu joku tapa, miten sitä voisi tehdä niin kuin samalla iskulla. No niin, kerralla. Kerralla, joo. No niin, joo, kyllä. Kerralla se teet 2 asiaa. Joo, se on tosi hyvä. Esimerkiksi, milloin sä puhut niin, että missä tilanteessa sä voit sitä käyttää, saada 2 kärpästä ja miten? Eli mikä tilanne ja mitä sä puhut? Joo, no se voisi olla sellainen tilanne, kun ehkä minä sitä en odottanut, enkä itse niin kuin yrittänyt tehdä 2 asiaa samalla kerralla. Mutta sitten se jotenkin onnistui ja minä voisin sanoa, että minä sain 2 kärpästä 1 iskulla, niin kun se oli niin kuin yllätyksi tuli. Että, esimerkiksi töissä tai kotona tai ihan missä vaan. Joo, sä sanot, että joo, kun sulla onnistui. Joo, sä sanot että sain 2 kärpästä 1 iskulla. Se on tosi hyvä kyllä. Joo, okei. Tiki, ymmärrätkö sä tämän? Joo. Joo.
Okei. Käytätkö sä puheessa, kun sä puhut? Käytätkö sitä sanontaa joskus puheessa? Joo. Okei. Entä Anatoli, käytätkö sitä? No siis itse asiassa minä haluaisin käyttää sitä. Joo. Tai niitä. Mutta kyllä. En niitä niin kuin tiennyt ennen. Ja niin kuin tahallaan en etsinyt netistä. Joo. Mutta nyt kun tiedän ainakin tämän yhden. Kyllä. Nyt joo, tämän ensimmäisen. Joo. Niin. Saada. Mä oon just saanut kaksi kärpästä. Ei kun pieni hetki. Ei. Saada kaksi. No joo. Kyllä, on oikein. On oikein, kyllä. Joku on tullut tänne hetki pieni, mä katson. Alex, tervetuloa. Joo, terve, terve. Terve, terve. Joo, eli tutustutaan sanontoihin tänään. Joo, ja ensimmäinen sanonta oli tämä. Saada kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Ymmärrätkö tämän, Alex? Kärpästä. Joo, kärpänen tämä. Niin, yksi, kärpänen yhdellä kaksi, iskulla. Yhdellä niin. Iskulla. Joo. Ymmärrän. Kyllä, kaksi asiaa, kaksi tehtävää jo sinulla on. Ja sä teet kerralla kaksi. Samalla teet kaksi tehtävää. Joo, se on hyvä juttu. Okei, no niin, entä sitten tämä kuva? Digi Alex Anatoli, tämä. Joo. No tämä on varmaan sudennauhka. Joo. Ja mitä se tarkoittaa? No se on, siis tarkoittaa, että niin susi on aina nälkäinen siis metsässä, kun se aina metsästä. Ja, okay. Kun, ja se jotenkin tarkoittaa, että susilla on aina hyvä ruokahalu. Ja joo, jos mut... joku ihme, jollakin ihmisellä on kova nälkä, sitten voisi sanoa niin kuin, suden jep. Nälkä. Jep, joo. Esimerkiksi kotona, nyt, minkälainen tilanne olisi, milloin mä puhun? No jos en olisi syönyt pitkään ja tulisin okay. Kotiin, voisin sanoa vaimolle, niin mulla on suden nälkä, että olen niin nälkäinen, että niin kuin olen valmis syömään niin kuin susi. Hevosen. Niin kuin meillä sanotaan. Joo, joo. En tiedä, onko niin nälkä. Niin kuin susi. Söisin hevosen. No niin. Miksi ei? Voit sanoa. Tai karhun. Jos suomalaiset ymmärtäisi no, oikein sitä. Oikein. Se voi, mun mielestä. Se voisi ehkä kuulostaa niin kuin epävarmalta. No, minusta. Jos sä sanot, no niin, eli sä voit käyttää tätä sanontaa sitten. Suden nälkä, se on sanonta. Sä voit sanoa, että hei, no mulla on suden nälkä nyt. Joo. No, suomalaiset pitävät hevosista, eikä ne sanoisi niin. Mutta ne varmaan sanoisi ehkä niin suden nälkä, että söisi hirven. Ne on isoja ja ne kyllä syö niitä hirviä. Joo, voi no. Olla, kyllä. Pitäisi kyllä joskus. Joo, onko se tuttu sinulle? Käytätkö sitä? Onko se tuttu sanonta? En oikein käyttää niitä sanontoja. Okay. Mutta kyllä, kun suomalaiset käytää niitä aika paljon, minä huomasin sitä. On ja... hyvä aloittaa, joo. Niin, sitten kyllä. Kuulostaisin enemmän niin kuin luonnolliselta. Joo, kyllä. Kyllä, ja aika usein esimerkiksi mun töissä joku opettaja, toinen opettaja sanoi, että no niin, mä sain kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Joo, eli no, suden nälkä, joo, no ehkä, no joo, miksi ei, vaikka töissä tai kotona tai ihan missä vaan. Joo, että mulla on suden nälkä, kova nälkä. Digi, entä sitten tämä numero kaksi? Mm-hmm. Voisitko lukea tämän? Tehdä karpasenta härkänen. Joo, ja tässä oli se kuva sopiva. Joo, eli osaisitko sä selittää tämän?
tehdä kärpäsestä. Tässä on kärpänen pieni ja sitten joo. Tässä olisi härkänen. Eli mitä siis se tarkoittaa? Mitä sä ajattelet? Minä ajattelen, että se on ihan kakku ja se on pieni Riikka. Okei. Okay. Joo. No niin. Ja mitä sitten? Kyllä pieni. Joo. Pieni ja nyt iso. Elikkä mitä? Kun tämä nainen kato puhuu, kertoo jostakin ja nyt oli pieni kärpänen ja nyt on iso härkänen. Se tarkoittaa ihan on kakku ja voi olla jotakin puurista tekee reikä. Okei. Mä luulin ihan tämmöinen. Okei, entä mitä Alex ajattelee? Kiitos, Tike. Alex. Minä ymmärsin, että tehdä jotakin pienestä hyvä suureksi. Kyllä, joo. Joo, pienestä asiasta. Oli joku pieni asia tai esimerkiksi joku pieni probleema ja mitä sitten tämä nainen, niin nainen tekee pienestä asiasta tekee ison, tai pienestä probleemasta tekee ison probleeman. Niin. Joo, niin. Kärpäsestä norsuun. No, norsuun. No, joo, tässä oli se härkänen, kyllä. Se on suomalainen sanonta. Joo, niin. Joo. Okei. Okay. Miten mä käytän sitä sitten puheessa? Mitä mä voisin puhua? Miten mä sanon esimerkiksi joku tilanne? Minkälainen tilanne voi olla? Anatoli? Alex? Tiki? No niin. Okay. Siihen voisi kyllä se oikea myös verbi niin liioitella. Kun, kyllä. Kyllä, jep. Jos tapahtui jotain pientä, kyllä, mutta sillä ihmisellä se niin kuin tarkoittaa oikein paljon ja se voi niin liioitella, että voi ei, mitä suuri ongelma tuli. Joo, mutta se oikein voi olla ihan pieni. Kyllä, kyllä, kyllä. Se on oikeasti, se on tosi pieni, joo, mutta sun päässä tai ihmisen päässä se on tosi iso. Joo, kyllä. Ja mitä mä puhun? Esimerkiksi jos mä puhun sulle, mä sanon, että sä teet, mitä sä teet? Sä teet kärpäsestä härkäsen, joo. Härkäsen. Kyllä, koska tässä olisi tehdä perusmuodossa, joo. Sä teet kärpäsestä härkäsen. No niin, joo. Alex. Siis Alex ymmärtää ja Tike, ymmärrätkö sä nyt tämän? Joo. Joo, okei. Okay. Kyllä. Joo, sä voit vaikka sun miehelle kotona sanoa, joo, että hei rakas, mitä sä sanot? Hei rakas, älä, mitä älä? Älä tekee. Ei. Älä tee, mitä? Alex, hyvä. Älä tee kärpäsestä harkkanen. Harkasta, joo. Negatiivinen lause. Harkasta. Kyllä, harkasta. Jep, kiitoksia. Seuraava. Joo, katsotaanpas vielä. Ne on aika helppoja tänään, koska olisi beginner 2 taso, mutta te tulitte, jotka osaa kyllä jo tosi paljon, jos mä en tiennyt, kuka tulee. Okei. Hetki pieni. Nyt. Näkyykö? Näkyy. Tämä kuva. No niin. Joo. Okei. Sitten tässä kuvassa. Mitä sä näet? Tiki, mitä sä näet tässä kuvassa?
kissa. Kissa, ja, joo. Tai, mutta minä kasvan, se ei ihan sama kissa. Mutta teeksi sano koira. Ei kun joo, se on kissa. Joo, on kissa. Se on ehkä liian pieni tämä kuva, mutta on kissa kyllä. Ja mitä vielä? Kissa jo on ihminen. Joo, joku ihminen. Mitä tekee? Mitä hän tekee? Ennen kirjoittaa taulu. Kyllä, kyllä. Miten hän kirjoittaa? En kirjoita terve. Tervetuloa ehkä joo, teille kirjoittaa. Joo. No niin, ja miten? Miten? Hanat oli Alex apua. No sä kirjoittaa kisan kokoisin kirjaimin. Kyllä. Joo, eli mitä se tarkoittaa kissan kokoisin kirjaimin? No niin kun kirjan on niin iso kuin kisa. Joo, joo. Isoilla, isoilla kirjaimilla. Joo. Ei. Isoilla kirjaimilla hän kirjoittaa ja joka kirjain on kissan kokoinen. Joo, kyllä. Elikkä, mutta missä tilanteessa sitä voisi käyttää? No, sitä pitäisi miettiä. Missä sitä voisi käydä? No varmaan jossain tilanteessa, kun ei tarvita esimerkiksi kirjoita niin isoja kirjaimia, ja sitten joku, ehkä joku huonosti näe, ja se sitten sillä pitäisi kirjoita niin kuin kissan kokoisen kirjaimia. Joo, joo. Tai vaikka sun vaimo sanoo, että, tai kysyy sinulta, että hei, no etkö sä ole huomannut, sitä, että se luki kissan kokoisen kirjaimen. Joo. Jos ei huomannut jotain. Niin joo, kyllä. Juuri näin. Joo, no, kyllä. Kyllä. Okei. Sitten kuva 2 on tosi helppo. Alex, mikä olisi sanonta? Sopiva. No, korjan ilma. Se tarkoittaa, että ulkona on huono sää. Joo, on tosi huono sää. Joo. Kyllä. Ja saattaa viettää kovasti. Joo. Ja mitä sä puhut kotona? Vaikka pieni dialogi nyt. Tiki ja Alex, pieni dialogi kotona. Mitä sä sanot, Tiki? Sä voit aloittaa. Joo. Ihan lyhyt. Joo, lyhyt dialogi. Joo. Hei, mennään ulos. Ulos. Mennään ulos. Okei. Okay. Kävelen missään. Mennä kävelylle. Joo. Mennä kävelylle. Joo, mennä kävelylle. Ja mitä Tiki, mitä sä vastaat? Joo. Alex ehdottaa sulle. Ja mitä sä vastaat? Alex sanoo, mennä kävelylle. Tike. Juuri nyt. Joo, nyt. Katso ikkunasta ulos. Ja mitä sä puhut, Tike? Puhu. On koiran. Koira. Ymmärrätkö tämän, Tike? Koiran ilma. Koiran ilma. Joo. Sinä puhut niin, tai sanot niin, jos on tosi huono ilma. Tosi huono sää, Tike. Joo. Mm-hmm. Ulkona. Kato, rankka sade. Joo, sataa tosi paljon. No. Joo, ja sä puhut, on koiran ilma, en mene tai ei mennä mihinkään nyt, Alex. Joo, jos haluat, mene vaan yksin. Alex, mene yksin, mä en mene. On koiran,
No niin, koiran niin, ilman. Hyvä, minä tykkään siitä. Olla yksin. Olla ilmasta. Yksin. Ai jaa, sä tykkäät siitä ilmasta. Joo, tällaisesta säästä ilmasta. Sä tykkäät tällaisesta. Okei, okay, hyvä. Joo, ja vielä yksi juttu. Anatoli. Olla. Tässä ollaan kärpäsenä katossa. Joo, miksi? Tarkoitatko se sen, että kuunneltaisiin toisten ihmisten puhetta? Tai niin kun siellä tämä pieni kärpänen ja se niin kun kuunteli, mitä nuo naiset keskustelivat. Kyllä, mitä, kyllä, mistä, kyllä. Naiset, joo. Mä oon katossa, tai sä oot katossa, ja sä kuuntelet ja näet mitä he tekevät siellä, tai mitä ne tekee, joo, mitä ne puhuu siellä, mutta, ja mitä naiset? Näkeekö naiset sut? Keskustelevat, kyllä. Ei, sä naiset. Kuunnella jossain pilossa. Tai... Joo, kyllä, kyllä. Elikkä sä seuraat tilanteita, sä kuuntelet ja näet, katsot, mutta ne ei huomaa. Joo. Hei, kenen joo. kodissa, Anatoli, kenen kodissa sä haluaisit olla kuuntelemassa ja... näkemässä, siis olla kärpäsenä katossa? No ehkä en haluaisin ollenkaan olla niin kuin kärpäsenä. Ei mua kiinnosta. ei kiinnosta, okei. Okay. Joo. Ehkä Sauli Niinistön kodissa olla kärpäsenä katossa. Ehkä parempi olisi se vieraana. Joo, kyllä, kyllä. Joo, mutta se on ihan hyvä sanoa, ei ole mitään pahaa siinä, ei ole, että joo, mä haluaisin olla sen kodissa olla kärpäsenä katossa vähän aikaa, haluan kuunnella ja haluan jos nähdä, mitä siellä. Kiinnostaa varmasti. Joo, kyllä. Tike, ymmärrätkö sä tämän? Anatoli, kiitoksia. Kyllä, sä oot oikeassa aina. Joo. Joo. Ymmärrätkö sä tämän, Tike? Joo, ymmärrän. Joo. Mikä kaveri selvittää. Joo. Kenen kodissa sä haluaisit olla kärpäsenä katossa? Ja vai olla ihan... Haluaisit, joo. Olla. On. Kenen kodissa? Okei. Okay. Että sä haluaisit nähdä, mitä siellä tapahtuu, mutta kukaan ei huomaa, että sä oot siellä. Tai haluat kuunnella, mitä ne puhuu siellä. Ei, et halua. Okei, okay, mutta niin sanotaan, että mä haluan olla vaikka kärpäsenä katossa, joo. Jos haluat kuunnella ja haluat nähdä, mitä jonkun kodissa tapahtuu, mitä ne puhuu siellä. Okei, okay, hyvä. Ymmärrätkö kaikki, Tike? Ymmärrän, mutta en mä osaa niitä siltä. Käyttää. Okei, okei. Okay. Ah, okay, okay. Joo, on vähän vaikea selittää. Kyllä. Joo. No katsotaan nyt uudestaan. Kato. Tässä mulla olisi hyvät selitykset. Hyvät selitykset, joo. Katsotaan nyt, Alex. Niin. Joo, katopa. Elikkä tässä on sanonnat ja tässä on selitykset. Joo. Mm-hmm. Esimerkiksi tämä yksi ja mikä olisi sitten näistä oikein? Suden nälkä. Niin. Pitääkö mulla vastaa? Joo. Suden nälkä, se tarkoittaa B,
todella kova nälkä. Kyllä. Koiran ilma. Ei. Joo. Todella huono sää. Joo. Hyvä. Hyvä, että sä ymmärrät, mutta on hyvä myös käyttää puheessa, kun sä puhut joka päivä, tai no ei joka päivä, mutta joskus on hyvä käyttää niitä. Joo. Osata. Onko se ihan sama ajan koiratyö? Sori? Mikä? Onko ihan tarkoita ihan sama koiratyö? Ei. Koiran ilma sää, huono, tosi huono. Joo. Kuuletko, Dike? Koiran ilma, sinä puhut niin, kun on tosi, todella huono sää. Ilma on huono. Okei. Okay. Alex, 3. Kissan kokoisin kirjemin. A kirjoitettu niin isolla kirjaimilla, että varmasti huomataan. Kyllä, okei. Okay. No, esimerkiksi lehdessä. Luetko sä lehteä, Alex? Luetko lehteä? Joskus, niin. Joo, suomeksi vai? Joo. Luetko suomeksi? Harvoin todella. Okei. Okay. Se on yleensä vaikea. Okei. Okay. Joo, vielä. On vielä vaikea, mutta sitten kun harjoittelet lisää ja lisää, joo, onnistuu kyllä kaikki. Menee hyvin. Joo, kyllä. Ja sitten tämä tehdä kärpäsestä härkänen. Alex? Minäkään teitä kärpäsestä härkkänen. Kyllä. On varma uusi verbi. Onko tämä se? Luetko, Alex? Liioitella asian merkitystä. Kyllä. Joo. Liioitella. Joo. Ymmärrätkö tämän? No, tehdä pienestä ongelmista isoksi. Jos on ongelma, kyllä. Joo. Mutta ei se ole aina ongelma, mutta voi olla kyllä. Joku pieni juttu. Mutta sä kerrot siitä, että niin, että se olisi iso juttu. Joo, kyllä. Okei. Ja sitten vielä tämä 5. Olla kärpäsenä katossa. Kyllä, on päästä. Päästä seuraamaan jotain tilannetta, kun kukaan ei huomaa. Kyllä. Salaiseksi. Kyllä. Kukaan ei huomaa, että sä oot siellä, mutta sä seuraat tilannetta, kuuntelet ja näet, kyllä, mitä ne tekee siellä. Joo. Ja vielä. Puhu mulle kätössä. Kyllä. Joo. Sä oot kärpäsenä katossa. Joo, mutta ne puhuu ja sä kuuntelet ja kukaan ei huomaa. Niin. Joo. Puskaradio. Joo. Salla puskaradio. Okei. Joo, numero 6 vielä. Saada 2 kärpästä. 2 kärpästä yhdellä iskulla. Joo. 2 kärpästä yhdellä iskulla. Niin. Joo. Saada 2 asiaa tehtua yhdellä kertaa. Joo. Ymmärrätkö tämän? 2 asiaa. Sori. Ymmärrätkö tämän? Esimerkiksi mennä hakkimaan
lapsen kyllä. Päivän kodista. Ja joo. Heti mennä kaupaan. Okei, joo. Mutta sä siis... Samassa matkassa. Joo, siis sä poistut talosta, sun asunnosta kerran, vain yhden kerran, joo. Ja teet kaksi asiaa, kyllä. No niin, kerralla kaksi asiaa. Osaatko sä tehdä niin usein? Teetkö sä niin usein, Alex? Minä teen usein. Usein, joo. Mä teen joskus kolme asiaa. Joo, kerralla. Esimerkiksi toisa. Minä kuuntelen radioa, okay. Radioa ja teen töitä. Teen töitä ja kuuntelen. No se on vähän, kun kato kaksi asiaa, saada kaksi asiaa tehtyä. No jos sä kuuntelet uutisia esimerkiksi. Minä opin suomen kieltä ja tein minun työ. Okei, joo. Sitten kyllä. Sitten kaksi asiaa. Joo. No niin. Hyvä. Kiitos, kyllä. Okei, ja siinä kaikki oli se. Anatoli, anteeksi, että oli liian helppoa sulle. Mutta... Ei ollut. Okei. Eli ihan mielenkiintoista. Ja... Onks ne kaikki... Kiitos. Onko ne kaikki uusia sulle vai ootko kuullut? En ole kuullut yhtään niistä. Okei, mutta nyt mä tunnen ja voin käyttää joskus. Joo. Arkielämässä. Kyllä. Joo, ehkä ei tarvii ihan joka päivä, mutta jos sä osaisit käyttää, olisi tosi hyvä. Jos menet ykitestiä, Anatoli, menetkö sä ykitestiä vai ootko sä käynyt jo? No, ehkä parin vuoden päästä. No niin, sä oot valmis jo. Sä oot valmis, sä voisit mennä jo ykitestiin ja saat sitten Suomen kansalaisuuden. Joo. No, en ole vielä asunut Suomessa niin monta vuotta. Okei. Mutta ykitestissä on tosi hyvä käyttää esimerkiksi sanontoja, koska heti se opettaja tai joku, se joka tarkistaa, katso sun vastauksesi, oho, se osaa sanontaa käyttää suomeksi. No niin, joo, se on epäilemättä B1 tai B2 taso. Kyllä. Tai sitten C-taso. Joo, okei. Kiitoksia. C-taso, pitäisi varmaan puhua vain sanontaa. Kahden vuoden päästä sulla voi olla tosi helposti se C-taso. Joo. No, minä yritän. No niin, kiitoksia. Kiitos. Tiki, kiitoksia, että kiitos. Tulit. Mm. Joo, okei. Okay. Toivottavasti olet oppinut vähän uutta. Joo. Mullehan minä olin opiskelija 10 vuotta sitten. Sitten okay. Nyt minä mietin, minä haluan opiskella kaikki uudestaan, mutta kuitenkin kaikki uusi sana, en mä ikinä kuulen. Ihan hyvä oppia. Okei, on tosi hyvä. Kyllä kannattaa oppia ja opiskella, kyllä. Joo, no niin. Ja Alex. Alex, kiitoksia. Ehkä oli vähän vaikea, oliko Alex? Vähän vaikea. Minä luulen, se on minun taso. Okei, sun kunni. Vähän on vaikea, koska uusia sanoja. Joo. Ja uusia lauseja. Sanonnat, uudet sanonnat. Kyllä, mutta ymmärrät, se on jo tosi hyvä juttu ja sitten aloitat tuon käyttämisen. Elikkä käytät sitten omassa puheessa. Joo. Elikkä sinulle sopiva taso, kyllä. Joo, mä huomasin heti. Kiitoksia, kyllä. Kiitos. No niin, kiitos ja nähdään, mä luulen, ensi viikolla. Joo.
jos te tulette, jos tulette, kiitokseen. Joo. Kiitos. Moi, kiitos sinulle oppitunnista. Ah, Artem, kiitos. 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 joo, kiitos, kiitos. Minä joo. Kuunnelen teidälle oppitunnista.